No niin, Markku. Eka tunti takana. Miltä tuntuu? No aivan mahtavalta tämä tuntuu. Että tunti on tosiaan polettu ja vielä ei ole oikeastaan niin minkäänlaista probleeman merkkiäkään, mutta ei saisi kyllä vielä ollakaan. Alkulämpöistä niin sanotusti otettu. Hiki lentää. Joo, joko tässä kohta ruvetaan lataa ekstriimiä tankkiin? Kyllä, sitä on nyt. Siis tuo ensimmäisen tunnin aikana mennyt ekstreemeen, niin tämä valkoinen pullollinen tuossa. Mm. Ja sitten, että reilu litra on joutu jo ensimmäisen tunnin. No niin, okei. Okay. Kyllä. Kyllä sitä menee. Tiedätkö, menee, että se on vähintään se 24-27 litraa. Tämä hässäkän aikana juodaan pelkästään tätä nestettä. Plus nyt vähän kiinteitä päälle. Niin kuin sanottu, tunti takana, paljonko matkaa on taittunut? 40. No tuossa katsoin just, että keskivauhti oli 40,8. No se on ihan no se on hyvä haaste. No se on mahtava homma ja matit on 205. No niin, enää 23 jäljellä. No näin on, eikä enää sitäkään. Niin.